Moi kaikille, olen H.P. Lehkonen, Suomen sarjakoisena puheenjohtaja ja myös entinen Limingan taidekoululainen sekä niin kuin opiskelijana että opettajana. Ja tästä syystä olen saanut kunnian haastatella Limingan taidekoulun nykyisiä opiskelijoita ja opettajaa, joka on myös minua itseänikin opettanut. Esitelkääpä itsenne siitä nopeasti. Aloitetaan vaikka susta. Apua. No niin, hei. Mä olen Inka Mikkonen. No joo. 26-vuotias ja mä tulin Liminkaan Rovaniemeltä Lapin yliopistosta. Kokeilin sitä yhden vuoden ja olin aika masentunut siellä ja sitten ajattelin, että jotain muuta pitää päästä Rovaniemeltä pois. Ja Liminka, mä oon kuullut siitä aina hyvää. Sitten mä olin silleen, kokeillaan tätä, tykkään piirtää, haluaisin kehittyä piirtäjänä. Sarjakuvat sinänsä aika uusi hyppäys, olen moni lukenut, mutta joo. Hyvä hyppäys silti. Seuraavaksi. No, mun nimi on Mia Koivulampi, mä oon 19-vuotias ja oon tullut sitten suoraan lukiosta nyt tänne Limingan taidekoulun sarjakuvalinjalle. Ja se on ollut kyllä pitkäaikainen haave jo, että oli mielessä jo ehkä yläasteella. Ja sitten Mikko saa esitellä itsensä. Hei, Jyhän Mikko, sarjakuvalinjan toinen opettaja, on meidän virailijoitakin silloin tällä, mutta minä ja Tessa Astre opetetaan pääasiallisesti siinä. Olen pörrännyt taidekoululla enemmän tai vähemmän sarjakuvalinjaa kytköksissä 2004 vuodesta asti. No niin, ja nyt jos miettikää jo tässä vaiheessa kaikki, että jos teillä tulee kiinnostavia kysymyksiä mieleen sarjakuvajutuista ja sarjakuvalinjasta ja Limingan taidekoulusta ylipäätään, niin pistää lopuksi sellainen aika, että voidaan vastaanottaa kaikkiin teidänkin kysymyksiä, niin nyt voitte alkaa jo keräämään mieleen ne kysymyksiä tässä samalla. Mutta kysytään nyt ensiksi vähän kysymyksiä täältä suunnasta. Ja kysytään nyt ensimmäisenä opiskelijoilta itseltään, että millaista se nyt on ollut? Te ette ollut kovin kauan vielä ehtinyt, olette ekan vuoden opiskelijoita molemmat. Niin millaista on nyt ollut tämä alku päästä opiskelemaan tänne kouluun, mikä on ollut suunnitelmissa sullakin jo pitkään? No, odotukset oli siis tosi korkeat, mutta jotenkin ne vaan mun mielestä ylittyivät ja olen kyllä siis tykännyt ihan super paljon, että en ihmettelekään, että ihmiset viipyvät tai siis jäävät helposti tänne kouluun, koska on ihan mahtava pääsee sarjakuvia tekemään ja puhumaan ylipäätään ihmisten kanssa niistä koko ajan. Jep, siellä on ihania ihmisiä tosi paljon, jotka tuntuu semmoisilta omilta ja siellä on helppo olla ja mikä oli se kysymys? Miten meni nyt näin niin omasta mielestä alkuun? Niin, no siis just se yksinäisyydestä tommoseen niinku, taideihmisten kuplaan, jossa on niinku, niin hyvä olla. Ja sit kun me asutaan molemmat Miinkaan asuntolassa siinä niinku, koulun vieressä, niin sit sä voit mennä, haluttaessa voit mennä sen sun omaan tilaan, mutta sitten siellä on aina jotakin ihmisiä tekemässä, piirtelemässä tai huomassa jotakin siellä koulualueella tai niissä rakennuksissa. Niin. On ollut ihan super mahtavaa. Ja lisää vielä, että itselläkin tämä on ollut niin mahtavaa just, että niitä ihmisiä ympärillä, koska ei mullakaan ennen vielä ole niin paljon ollut, tai ei oikeastaan ollenkaan semmoisia sarjakuvista varsinkin kiinnostuneita ihmisiä niin elämässä, niin sitten nyt niitä onkin hyvin paljon. Saanko kysyä tuohon täsmentävän kysymykseen, mitä oli ne odotukset ennalta ja mitä kautta ne oli sulle kertynyt? No siis, kun on niinku googlaillut Limingan taidekoulun perusteellisia kokemuksia ja kaikkia niinku kokemuksia, mitä oli kuullut netissä ja suvulta, niin sitten oli ollut niinku just pelkkää positiivista, että se oli hillinnut korkeat. Mutta sitten kun se koki itse, niin sitten jotenkin vielä ymmärsi sen. Joo, koska aikanaan sarjakuvablogit oli merkittävä juttu, että ihmiset opiskelu aikanaan teki blogeja ja seuraavaksi blogit. Oli jo lukenut niitä, mutta sitä ei enää nykyään tapahtuu sitten. No joo, kyllä sillä Instas. Niin. Tekeekö ihmiset Instagramiin vielä sellaisia, niin kuin tällainen oli päiväni Limingan taidekoulussa tyyppisiä sariksia, vai onko ne aivan muita postauksia, mitä siellä on? Millaisia sieltä löytyy nykyään? Mä en ole Instagramia, mä olin tosi addiktoitunut Instaan, mutta koko kouluajan mä olin poistanut itseni Instagramista ja keskittynyt real life. Mä oon jopa nyt alkanut pikkuhiljaa lukea takaisin niitä blogeja, mitä tuli silloin 2012 ehkä luettua. Oikeastaan nostalgiatrippi on ollut tuo koko sarjakuva.
tähän asti. Mut joo, en tiedä onko niin Instagramin nyt ainakaan tällä hetkellä opiskelijoista peittele. No varmaan. En oo nähnyt. Sisko tekee Limingan TikTokia. Joo, joo, sillä niinku päiväkirjasarjakuva ei niin paljon anna tehtävänä kuin mitä on tehty aiemmin. Niin ja sitten Liminassa oli kuitenkin aiemmin silloin kun mä itse opiskelin, niin se oli ihan niinku tehtäväkin. Että heti ensimmäinen saksa meet tulet kouluun, niin ensimmäinen tehtävä, no niin tehkää itsellenne blogi ja ruvetkaa pitämään sitä. Mikä oli tosi hyvä tehtävä, koska sillä pääsi sisään myös siihen suurempaan saris niin kuin yhteisöön, koska sit sulla oli jotain näytettävää, vaikka se olisikin vaan pientä semmoista blogimeininkiä. Millaisia teillä on Liminkassa tällä hetkellä jutut, millä niin kuin te yritätte? Tietysti tavoite on saada kaikki tyypit, että ne koulun jälkeen eivät lopeta sarjakuvaa, vaan pysyvät siinä. Niin millaisia teillä on tämmöisiä yhteisjuttuja? No tietysti tänne tuleminen, mutta mitä muuta? Mikko voi kertoa meille suunnitelmista. Tuo tehtävänanto on vielä, mutta se on ehkä epämääräisempi, että ei ole suoraan tee päiväkirjaa, mutta luonnoskirjan tehtävänanto annetaan heti, että ihmisten tulisi tehtyä koulutehtäviä ulkopuolellakin, joka saattaisi aktivoida sitä, että ihmiset pörrää siellä luokkatilossa. Niin se on yksi. Sitten tuommoisen niin yhteisöllisyyspuoleen, niin meillä on nyt ehkä vähemmän väkeä kuin sinunkin aikana, niin meillä on vähän enemmän tiloja on käytettävissä. Teatterilinjan tila on nyt syksyn tyhjillään, niin esimerkiksi tuo Inka pyörittää jonglööraus-iltoja siellä. Sirkus ja Mikko on aina ihanaa, sinne tulee kaikilta linjoilta ihmisiä ja sitten me palloillaan siellä yhdessä. Rantasaunan tai puusaunan lämmitys on sysätty oppilaskunnan harteille, niin tälläkin hetkellä WhatsApp laulaa, että kenenkään vuoro olisi nyt tänään lämmittää ja niin poispäin. Niin semmoista touhuskelua on. Varmaan se on siinä, että pyritään saada oppilaskuntaa aktivoitua, niin sitten ne keskensä ikään kuin löytäisivät toisensa. Toimiiko se? Joo. Tai siis niin pikkuhiljaa ollaan suunniteltu kaikkia juttuja. Se on tosi paljon niin opiskelijoista itsestä myös sille lähtöisin semmoinen toiminta ja siellä. Että, mutta siihen on tosi helppo hypätä siihen aaltoon, jos joku on siellä, että tehdäänkö tälleen? Ja sitten on sellainen, joo, let's go, ja sitten asioita tapahtuu. Joo. Hei, seuraavaksi mä haluan kysyä teiltä myöskin, että mikä on niin teidän opiskelijoiden omat tavoitteet tässä tänä vuonna? Että onko teillä jotain tiettyä selkeää tavoitetta vuodelle? Haluan tehdä tämän tietyn sarjakuvan tänä tai jotain tämmöistä, vai haluan löytää uusia sarjistyitä, mitä nyt tulee tämmöistä mieleen, sä voit varmaan aloittaa. Mä oon tykännyt sarjakuvissa semmoisesta omaa elämänkertomaisesta jutusta, joka on paljon semmoisia vähän niin kuin päiväkirjamaisia, niin mä haluaisin löytää sarjakuvasta sellaisen keinon itselle vähän niin kuin terapia mielessä käsitellä omaa elämää. Et ei ole silleen suuria tavoitteita, mutta kaikki on kotiin päin. Ja mä puolestaan ehkä mä haluan saada justiin niinku kaikkia käsikirjoituksia etenkin sille tehtyä niinku oikeesti loppuun asti, koska niitä on tullut vaan prokrastinoitua ja sille nyt ei ole mitään syytä olla tekemättä, kun on työtilat ja kaikki koko ajan auki ja opetusta ja tukea siihen. Ja en mä tiedä, kräkkää haavaa jotain omaa kustannetta, mutta en tiedä, onko realistiset niinku vuoden aika, en tiedä. On realistista. Okei, no se on mun tavoite, tehdään se. Joo, todella realistista tehdä yksi omakustanne, eli minkä vuoden aikana on oikein realistinen haave. Suosittelen kaikille. Myös niille, jotka eivät Liminkasta, tehkää yksi omakustanne tänä vuonna. Mikko, tässä on meillä esillä myös tämä uusin antologia, mikä tässä nyt on, Exokki. Ja antologiat on tällainen, mitä Liminkassa on tehty aikaisemminkin, niin kerro meille vähän tästä antologiaprojektista, että millainen tämä on. Joo, itse asiassa liittyy tuohon yhden omakustanteen tekemiseenkin, että meillä on koulutehtävänä vuodessa tehdään vuosijulkaisu nimellä, me sitä puhutellaan, niin yleensä yhteinen, niin se on toisena antologia, mutta tuokin on jatkuva juoninen alkupari, niin porukalla, että koko sarjakuvalinja osallistuu julkaisun tekemiseen, niin siinä opiskellaan, milloin se on jatkuva juoninen, niin ryhmätyön tekemistä, sitten jos on antologia, niin ehkä deadlineissa pysymistä, se painotekniikka on siinä aina läsnä. Joskus
tehdään yhteisöllisiä projekteja, että haastatellaan ihmisiä jostakin aiheesta ja niin poispäin, niin se riippuu vuodesta toiseen. Mutta joillakin vuosina se budjetti, joka muihin painotuotteisiin on varattu, onkin sitten jyvitetty per ruppi, että ihmiset saa tehdä omakustanteen. Ja nyt kun meillä on tämmöinen vuosi, että minä ja Tessa hyvin vähän ollaan yhtä aikaa siellä paikalla, niin mulla on semmoinen tuntu, että saattaa olla kätevintä, että kaikki tekee omakustanteita, niin siinä on vähemmän koordinoinnista, mutta se on vielä ehkä auki. Tuo Haavoilla me tosiaan tehtiin, mä en muista millä se käynnistyi, ehkä vaan palaveeraamisella, eihän täällä ole ketään viimevuotisia, ei, palaveeraamisella, että mitä aiheita meillä on, ja sitten joku tommonen hyvinvointiteema, mielenterveysteemat, mutta myös kyborgit, ja mitä sitten tuli, niin sieltä huitteelta se löytyi, ja sitten ruvettiin rusikoimaan yhteistä käsikirjoitusta aikaiseksi, niin jos osa oli aktiivisesti nimenomaan käsikirjoittamassa, joku saattoi olla hahmosuunnittelemassa, osa taas niin kuin komppasi sivusta ja otti, että milloin käsikirjoitus onnistuu, niin pääsee piirtämään. Mutta kaikilta tuli myös piirrettyjä sivuja siinä. Niin se vaihtelee aika paljon. Mutta nyt itse asiassa, kun nyt otin tämän asian puheeksi, niin miten mä muotoilisin kysymyksen, kun täällä on selkeästi ihmisiä, jotka taidekoulut tietää. Saattaa olla ihmisiä, jotka ei tiedä, mutta ikään kuin potentiaalisia meidän tuotosten lukijoita. Niin kumpi kiinnostaa tänä vuonna enemmän, jos oikealla kädellä viittaisi, on mun vasen, teistä katsoin oikeaan, oikealla kädellä viittaisi tuommoiseen yhteisjulkaisuun ja vasemmalla omakustanteisiin? No niin, eli nyt. Tämä puoli, jos yhteisjulkaisu, tämä puoli kädestä, jos omakustanteisiin. Joo, menee kiusallisesti tasaan, me voidaan tehdä kumpi vaan. Niin, täydellinen. Silloin voi vaan päättää. Heittäkää arvoilla. Löytyy sitten vastaan. Joo. Livingan taidekoulu on silleen hyvin tunnettu niin kuin Suomen sarjispiireissä, että silleen tyyliin 80% tämä on täysin päästä heitetty numero, en ole siellä tutkinut, mutta sille todella suuri määrä Suomen sarjakuvataiteilijoista on ennemmin tai myöhemmin käynyt Limingassa. Se on sellainen asia, mitä ei meinaa pystyä välttelemään millään. Miten te opiskelijat koette sen, että tämä on semmoinen, te olette nyt semmoisessa paikassa, mistä niin kuin te tiedätte, että täältä näitä taiteilijoita on nyt niin kuin sarjakuvataiteilijoita tullut. Tuoiko se niin kuin sellaisen inspiksen vai tuoiko se enemmän sellaisen hirveän paineen? Just itse asiassa pari päivää sitten, kun sinä illalla kävin hippibaaren, niin olen silleen, niin totta, tämä on tämmöinen niin Suomen sarjakuvapiirtejä, että mistä ne ponnistaa, niin kuin monesti ollut. Ja kaikkia muutenkin, just niin kuin eka kerran kuulin, että minä olen taidekoulusta ja päätin mennä sinne, niin sen jälkeen kyllä ei ole voinut olla törmäämättä tosiaan jokaisessa teoksessa, jotenkin kaikki on käynyt sen, tuntuu ainakin. Mutta siis sehän on ihan mahtavaa, että näkee sen sukupolvin tai semmoisen niin jatkuvan siellä. Ja mäkin siellä kun ollut opiskelijoiden pienlehtiä kirjastossa niin kuin saanut lukea, niin sit mä luin yhden ja mitenkäs tää nyt näyttää niin tutulta, niin sit se olikin erään tyyppi, jonka on sitten albumia lukenut myöhemmin ja kaikkia. Oli vaan se vaan. Joo, on se inspiroivaa, kun siellä Impivaara, joka on siis se meidän sarjismökki, niin siellä on tosi paljon semmoisia niinku memorabilia kaikista vanhojen opiskelijoiden niinku puumerkkejä seinässä ja sitten joo, it's inspiring. Onko HP sulta siellä ATK-luokapaneeli seinässä? Ei, mä en piirtänyt seiniin, mutta me kiinnitettiin sille Tintille ne anime-silmät, jotka on ilmeisesti siellä vieläkin. Ei Tintille ole lähtenyt. Paju tuossa edessä mun puolisoni sanoi, että jonkun pöydän alla lukee kuulemma, että ripulipileet. Se on niiden kirjoittama. Että kattokaa, jos löytyy. Tää etsiä. Mä en tiedä, ehkä mun koira lempi, joka siellä luokassakin hengoi, niin se on varmaan sitä nähnyt sen. Joo, se vaan kertoo. Joo.
Otetaanko tässä välissä, kysyn välissä, että onko yleisöllä kysymyksiä. Tuolla ainakin on. Kysy vaan sieltä, niin mä toistan sitä. Joo, eli niin totta kai siellä niin kuin varmasti taiteen opetusta on eri muodoissa, mutta onko miten paljon tämmöistä uravalmennusta täällä Klinikassa, eli niin kuin valmistellaanko miten siihen, että voisi sarjakuvalla tehdä elantoa eri keinoin? Mä toistan tämän vielä mikrofonia, että kaikki varmasti kuulee. Eli taiteen opetusta on Liminkassa paljon, mutta onko jonkinlaista uravalmennusta, että miten voi tehdä elantoa sarjakuvan keinoin, oli siis kysymys. Mikko varmaan saa vastata parhaiten tähän. Tessa on raisa vastata parhaiten. Tessa vetää kerran vuoteen, no itse asiassa nyt useamman kerran vuodessa, kun me hypätään myös kuvataiteen puolella opettamassa, niin taiteilijan talous nimisen viikon. Jossa käsitellään sitä, että miten kiinnostushommilla tai muulla pystyy tekemään tienestiä. Ura on aika kunnianhimoinen tavoite ehkä näissä meidän hommissa, mutta se, että pystyy tekemään tienestiä, niin se, että kellä se ura sitten menee mitenkin, että opetushommista, karikatyylin piirtämisestä, sanomalehtistrippeistä, kuvituskeikkoista, mistä se kelläkin koostuu, niin sitten niin kuin se paletin hahmottaminen, että mistä kaikkialta se saattaisi koostua, niin siitä, sillä viikolla puhutaan tietysti ja siinä puhutaan verotusasiat ja laskutusasiat ja muut. Mutta sitten nimenomaan sitä, että tämmöisestäkin hommasta saattaisi tulla tienestiä, niin niistä vinkkaillaan sitten opiskelijoille koko ajan, että apurahakalenteria tutkitaan koko ajan. Ja sitten, koska me ollaan ainakin tämän pohjoisen seudulla, niin paitsi sarjakuvan väin, niin ylipäätään, että jos ihminen googlaa niin kuin sarjakuvan tekijöitä, ne saattaa saada Liminkan taidekoulun sarjakuvalinjan, niin sitten meille tulee aika paljon kyselyitä firmoilta, kunnilta, niin poispäin, että yhteistyöpyyntöjä, niitä pyritään diilaamaan opiskelijoille ja niitä puhutaan auki sitten, että mitä tähän voisi liittyä, miten kannattaa vastata tarjouspyyntöön ja niin poispäin. Niin, suoranaista uravalmennusta, niin ja näin, mutta siihen uraan liittyviä asioita puhutaan vähän koko ajan. Hei, vielä lisänä. Suoranaiseen uravalmennukseen tietysti liittyy sekin, että moni on meiltä esimerkiksi etenemässä jotakin toisia kouluja kohti tai pakenemassa jostakin toisista kouluista, nykyään vietään oho-aikoja, jossa päästään sitten minä ja Tessa opiskelijan henkilökohtainen ohjaus tai jotakin sinne päin. Niin päästään juttelemaan kolmen kesken sitten, niin siinä tulee esimerkiksi sitä, että jos ihminen haaveilee tai empii, että uskaltaisiko kokeilla tuommoista tai tuommoista, niin pystytään ei ehkä suoraan opettaa, mutta keskustelemaan yleensä, että mitkä olisi realistisia vaihtoehtoja, mitä askelia pitäisi ottaa johonkin suuntaan päästäkseen. Tuo oli tosi hyvä kysymys. Ja siis mä muistan, kun mä itsekin opiskelin, niin vähän väliä siellä aamutunneilla on silleen, että hei, meillä on tullut tämmöinen sähköposti, tämmöinen pyyntö. Käydäänpä läpi, että onko tämä niinku järkevä pyyntö esimerkiksi, että koska välillähän sieltä saattaa jotain firmalta tulla semmoinen, hei, minä saan itse millin palkkaa kuukaudessa, mutta minä haluaisin ilmaiseksi sarjakuvan, niin sitten siitä puhutaan, miksi tämä on huono ajatus, niin kuin suostua tämmöiseen. Ja sitten puhutaan, millä tavalla voi niin neuvotella vaikka siitä niin parempia näistä diileistä ja kaikkia tämmöisiä. Niitä käydään siinä luokassa yhdessä läpi, että niitä tehtiin jo silloin. Ja tämä on mun mielestä todella paljon myöskin parantunut koko ajan, että sitä on kehitetty Liminkassa. Nykyään siellä on just näitä oho-aikoja, mitä ei ollut silloin, kun itse olin vielä Liminkassa. Ja sitten siellä on, kun on kaikki tapahtumia, jengi on menossa, niin sitten sieltä saa toiset opiskelijoilta, jotka saattaa olla kokeneempiakin ja muuta, niin semmoista vertaistukea ja hyviä neuvoja ja verkostoituminen on siellä myös tosi tärkeä. Hei, tuo muuten siihen ura mieleen myös tärkeää, koska meitä on eri-ikäisiä. Niin siellä on niin kuin tosiaan ihmisiä, jotka on ehkä puuhastelleet taiteen parissa hyvinkin pitkään, niin sitten niiden siivellä vaikka taidetapahtumiin meneminen tai sitten ihmisiä, jotka on pyörinyt siellä niin kuin tilaajan päässä, niin niiden kanssa verkostoituminen, että myöhemmin saattaa ihmiset työskennellä tyyppien kanssa, joihin on tutustunut siellä koulussa. Niinpä. Joo, onko jollain muulla kysymystä? Mä voin ottaa toisenkin tässä välissä tai sitten voidaan siellä. Jos ottaa sen, että on sarjakuvallinen, niin kuinka paljon siinä tehdään muitakin
jälleen toistan tämän tänne, että varmasti kuuluu. Eli jos menee sarjakuvan linjalle, niin paljonko siinä tehdään muitakin taidejuttuja kuin vain sarjakuva ja mitä kaikkea siihen sisältyy? Paljon. Paljon. Joo, meillä on ne linjat nimetty ja kaikkien kannalta on kätevämpää, jos ihminen pysyy sillä linjalla, jolla se on hakeutunut. Mutta ei sitä nyt suoranaisesti estellä, vaikka ihmiset loikkii sitten linjoiden välillä. Välillä käy jonkun kurssin jossain toisella linjalla. No sitten se iltatyöskentely, koska se on, meillä on koko ajan ovet auki, niin pystyy mennä hengaamaan veistoluokkaan ja kysellä, että mitä te täällä oikein olette päivän aikana tehneet tai maalauksia kahtoon, niin sillä lailla vaikutteet tietysti lipuu koko ajan joka suuntaan. Sitten meillä on yhteiset kritiikki tai kerran viikossa yhteisluento, joka saattaa käsitellä kulttuuria, mitä hyvänsä katsotaan, niin ne menee. Mutta sitten on ne yhteiskritiikkipäivät, jos on sama tehtävän antoa annettu kaikille, joka linjalle, niin sitten nähdään eri toteutuksia eri tekniikoilla samasta tehtäväannosta. Ja sitten kyllähän, jos oikeasti perkkaa meidän sarjakuvalinjan opetussuunnitelmaa, niin me käsitellään anatomiaa, perspektiiviä, vesiväriä, havaintopiirtämistä, että ne on samahkoja aiheita kuin missä hyvänsä muussakin kuvan tekemisessä, mutta ne tehtävänannot ja ehkä työskentelyn fasiliteetit on sitten sarjakuvaan soveltuvia, mutta ne samat tekniikat pätee sitten kyllä aika pitkälti muuallekin. Tämä viikko meillä justi olikin, me ollaan ihan hapoilla vieläkin, kun meillä oli Petty Edwards-kurssi niin havaintopiirtämisestä, ja se pidetäänkin myös niin kuin kuvataiteen ja vapaa-linjalle. Ja itsekin niinkaan tullessani ajattelin, että ehkä käyn myös kuvan niin kuin maalaus jotain kursseja, mutta sitten mä päädyinkin siihen, että mä aloitan noita avoimen yliopiston opintoja, niin kuin, että pääsen sieltä niin kuin, tuolla koulun työskentelytiloissa ja muita käymään sitten noin niin kuin, kuvataiteen sivuopinnon. Miten ne aineopin? Kuvataiteen perusopinnot on varmaan se ensimmäinen. Niin, kuvataiteen perusopinnot siis. Eli saa kaiken irti sarjakuvasta, mutta myös sitten voi sitäkin pääsee kurkaamaan. Pääsee hyödyntämään ne rivinnon fasiliteetit, jotka on niin ihanat. Joo, voisin täsmentää tuohon. Meillä siis pyörii Lapin yliopiston kanssa yhteistyössä. Tai Lapin yliopiston järjestää taidekoulun tiloissa avoimen yliopiston opetusta, johon ne kuvataiteen perusopinnot ja sitten aika säännöllisesti myös aineopinnot. Niin ymmärtääkseni, ei se nyt varmaankaan kandi ole, mutta en mä muista niitä titteleitä mitä, mutta sillä pystyy hyvin pitkälle tekemään yliopiston tutkintoa hengaisella kampuksella, jos palkkuja riittää kahteen työpäivään aina silloin tällöin niin yhden päivän aikana. Joo, ja tällä sama on ollut siellä pitemmän aikaa tarjolla, että mä muistan, että meidänkin aikoina ryhmässä oli muutamia, jotka teki niitä avoimen opintoja. Ja nehän on hyvä, koska avoimen väylällä voi joihinkin yliopistoihin myöskin päästä sitten myöhemmin, jos ei sinne ole vaikka hakea tuolla jollain pääsykokeella päässyt. Ja pääsykokeista tuli mieleen myöskin kysymys, että Limingassahan siis niin kuin keväällä usein monet ovat juurikin hakemassa joihinkin muihin taidekouluihin, ja siellähän ilmeisesti aika hyvin saa myös tukea siihen pääsykoe-tehtävien tekemiseen ja apua siihen, kun niitä tehdään siellä, ja saa myös tilat niiden tekemiseen. Et onko tämä vielä olemassa oleva asia? Silloin kun minä opiskelin, niin tällaista kuitenkin oli mahdollisuutta tehdä. Esimerkiksi minä itse tein taidekoulun pääsykoe-tehtäviä siellä Limingassa. No ne tilat on tietysti käytössä ympäri vuorokauden. Joo, tukea ja apua. Tätä pitäisi kysyä niitä opiskelijoita, että kyllähän mieluusti koitan tukea ja auttaa, mutta en mä tiedä, onko siitä sitten aidosti apua. Toivottavasti on, mutta joo, aina kun opiskelija tulee kysymään neuvoa johonkin, niin totta kai neuvotaan. Niin, onhan siellä kuitenkin toisensa apuna. Se on ihan eri asia tehdä yksin kotonaan juuri lukiosta päässeenä, missä niinku sulla on nolla kaveria, jotka tietää taiteesta mitään auttamassa, kun yhtäkkiä sulla on hirveä porukka, jotka on kaikki taiteellisia ja ne pystyy auttamaan toisiaan. Itsekin tässä keväällä sitten haen. Ajattelin hakea, niin tämä on vähän niin kuin tämmöinen vuoden kestävä valmennuskurssi tuntuu. Ehkä tärkein tukiapu, mitä itse pystyn antamaan, on aina sanoa, että käy ottaa koetulosten.
koska sen viimeisen yön tulostusjonot ja sitten tulostimisen laukeaminen siinä, niin se toistui joka vuosi, niin pikkusen tukkeo pistettiin, missä ajoin koetulosteihin. Loppujen lopuksi voi jopa lähettää sen koetulosteen, jos ei muuta ole. Ja sit voi muistaa aina sen niin kuin paikallisen kaupan niin kuin postin aukiolaina, sitä voi myös muistuttaa. Viimeisenä päivänä lähtee postittamaan niitä. Onko muita kysymyksiä yleisöllä? Siellä on. Hyvä. Mulla on tämä suomalaisen sarjakuvien pahin ongelma on se, että musta välillä tuntuu, että Suomessa ihmiset tulee, että sä voit tehdä vaan kahdenlaisia sarjakuvia. Sä voit joko tehdä sellaisia humorisoituja parodia sarjakuvia, missä on yhtä paljon ja paljon juonta kuin terveysarvoja suklaassa. Tai sitten sä voit tehdä sellaisia tumpia, todella syvälle meneviä etkyjä sarjakuvia, jos käytetään niin paljon mustaa, että joka ikinen musta tussi siinä piirteen kotelossa alkaa muuttua kohta välittömäksi. Ja mun ärsyttää se, että ihmiset ei ole keksinyt tällaisia, muualla maailmaa löytyy tällaisia. Isoitan noita, se mitä mä haluan, isoitan noita pitkiä rannalinjoja, hyviä haamoja ja ihan vaan aika älytöntä, mutta meidän ideoita. Tässä ei olla tekemään, tämä ei ole politiikkaa, vaan sarjakuvataidetta. Ja sun ei tarvitse keksiä työrauta. Jos haluat tehdä maanlaajaisesti, sen musta teet. Mutta esimerkiksi Japanin mangamarkkinoilla, Amerikan mantelin ja Neesten alueella, niin siellä on ihmisiä, jotka vaan kirjoittaa kaikista älyttömimmät ideat, mitä tulee mieleen, pistää ne listalle ja piirtää ne. Kun taas Suomessa ihmiset ei tee tätä, koska se ei ole toiminut, koska kukaan ei ole tehnyt sitä. Se ei voisi toimia. Ei ole aikaa, ei ole liikaa aikaa siihen, ei kukaan ole sitä julkaisu. Voisiko joku edes yrittää tätä, niin please, voisiko avata sen suusi? Joo, eli kysymys oli se, että tehkää enemmän erilaisia sarjakuvia, oli tiivistelmä tästä. Tämä on, muuten mä voin kysyä tähän sun kysymykseen, tähän juttuun pohjautuen, että ketkä on teidän niin kun, sellaisia suosikkeja nyt tämmöisiä suomalaisia tekijöitä, jotka tekee tämmöisiä, ei pelkkää synkkää, mutta ei myöskään huumoria, jotain siltä väliltä, ehkä jotain fantasiajuttuja. Onko teillä, tuleeko teillä mieleen omia suosikkitekijöitä suomalaisista? Milla Paloniemi tulee mieleen. Sillä on aika huumoripainotteista, mutta myös sellaista oma elämän kertaa suomalaisista en ihan hirveästi. Ja sitten Wolf Kankare, se on ehkä enemmän sellaista fantasiajuttuja. Taas niin siinä mukana siinä jutussa, että siinähän lähdetään. Nyt tuleeko sinulla mieleen jotain omia suosikeita? Ainakin noihin kriteerien osa menikö nyt vai ei, mutta niin kuin itsellä Jimea on Tiitu Makalo. Näitähän on. ja, mutta ei nyt, niin kuin, mutta Milla Paloniemi ei teki noin. Ja vaikka miten paljon, mutta nyt on löytyviä. Mä voisin tuonne kysymykseen. En ehkä tuohon suosikkisarjaan, se ne menee ohi tuosta, mutta tuo ongelma, joka mainittiin, niin se ei ole suomalaisen sarjakuvan tekijyyden ongelma, vaan suomalaisen sarjakuvan markkina. Meillä on... Ja se on myös se. Ei, oota, mä vastaan tähän. Että meillä on niin pieni kirjailue, että tälle markkinalle ei oikein pysty tuottamaan pitkiä juttuja, koska tältä markkinalta ei saa niin paljon palkkaa. Sen sijaan internettiin pystyy. Monet suomalaiset tekijät tekee just tuota, josta sä puhuit, niin kansainvälisille internet-alustoille. Esim. Tuo HP aloitti jo ehkä Liminassa tehdessä, oliko sen jälkiin? Liminassa tein ensimmäiset kokeilut, mutta mä oon siis tehnyt Amerikan markkinoille suoraan Skifi-sarjaa, joka on just tätä, mitä sä oot sanonut tässä. Mutta sehän on tehty englanniksi suoraan, ei sitä ole suomeksi tehty ollenkaan. Ja sitten sen jälkeen mä oon tehnyt romanssisarjaa, joka on myös tehty jälleen kerran suoraan englanniksi. Ja tämä on myös sellainen asia, mistä varmasti täällä niin kuin edes urakursseilla puhutaan, että miettikää myös Suomen ulkopuolelle, mihin te voitte lähteä, koska ei se välttämättä ole se oma ura siellä Suomesta tulee, koska Suomessa nämä samat ideat, mitä mä oon niin kuin tehnyt kuitenkin englanniksi suoraan, niin Suomesta niille kustantamon löytäminen on hirvittävän vaikeaa, koska Suomessa niin kuin sarjakuvan kustantaminen on pienen pieni osa sitä niin kuin kirjan kustantamista. Sillä lailla. Ja minä tiedän, että on hyvin
koska siis muutenkin se ongelma, että tällaiset isommat, niin kuin, tällaiset oikeasti hyvät sarjakuvat on niin kaukana niin kuin tavallisen ihmisen, tavallisen suomalaisen näkökentästä, että ei hyvä Jumala. Sillä se tuntuu, että aina pitää suurentumassa tässä tuhannen hänen maassa ja muutenkin Euroopan alueella tietää, on tasoa joku samanlainen sarjakuva, jonka tekijä on kuollut jo vuonna Napit ja Huusi. Ja sitten mitä lie Akuonka ja mitä lie niin enää tekeekään, joita sitä paitsi nykyään tilaa vaan ne ihmiset sen takia, että ne on unohtanut mistä sitä. Toi on kyllä aika totta Akuonka välillä. Hei, mä voisin mykästä tuohon myös näkökulman tänne meidän opiskelijoiden tuosta niin kuin pitkien tarinoiden ja sitä, että olisi laajempia juonia. Hirveän monella meille opiskelemaan tulevalla on se haave, että, tai on ehkä työn alla se pitkä epos fantasiamaailma, jossa tapahtuu niin kuin kaikki. Se on hirveän hieno haave. Haluan ehdottomasti nähdä kaikki ne jutut, joista olen aikanaan kuullut, mutta sitten opiskelijuusvaiheessa se on aika iso jarru, koska se juttu täytyy tehdä hyvin ja aina jos haluaa oppia jotakin, niin pitäisi myös olla mahdollisuus epäonnistua. Niin. Täytyisi tehdä myös niitä huonoja juttuja. Niin. Sitten tämä koko tuhannen, tämä koko Suomen sarjakuvatus muuten toimii, niin kuin sitä johtaisi. Suomen yrittäjien rahaparlamentin työntekijät ja että koko, joka ikistä sarjakuvat, että sä teet sitä, mikä on suosittua, sä et ala leikkimään. Niin, tää ei ole sellainen, että se on joko tai ei ole. Sä teet joko tätä tai sä et tee. Joo, kiitos. Nyt mä keskeytän tämän puheenvuoron, koska muuten meillä menee kaikki aika tähän keskusteluun, joka ei liity Liminkaan taidekouluun loppujen lopuksi niin paljon, mutta mä toivon, että meet varsinkin siis niin kuin pöydissä täällä keskustelemaan aiheesta niin kuin eri sarjakuva-ihmisten kanssa, jotka on myymässä täällä juttuja, koska siinä niin kuin pääsee keskustelemaan erilaisten ihmisten kanssa. Plus meet puhumaan tuossa niille kustantajille, kustantaa enemmän niin kuin tällaista manga-tyylistä juttua esimerkiksi Suomessa myös, koska mä itsekin haluan nähdä sitä enemmän. Onko jollain muilla vielä kysymyksiä tässä edessä? Joo, miltä näyttää Suomen sarjakuvaopetus 5 vuoden päästä? Miltä näyttää Suomen sarjakuvaopetus 5 vuoden päästä oli kysymys. Nyt on jännittävää. Te olette nuorempia, niin näette tulevaisuuteen paremmin. Sanokaa kans, mitä te haluaisitte, miltä se näyttää? No, mä toivoisin, no koska digitaalisemmaksi kaikki on menossa koko ajan, niin mä toivoisin, että vaikka uuden Reksimin myötä hyvin kauan voitaisiin saada uudemmat ohjelmat. Ja siellä on siis mäkit ja piirtopäivät ja silleen, mutta ne Photoshopit ja muut ehkä vähän jäänyt silleen päivityksiä ja kaipaisi. Mutta niin, varmaan se digitalisoituu ja siihen sitten keskityttäisiin enemmän, kun nyt ne on tosi paljon se painotus on tämmöiseen traditionaaliseen piirtämiseen ja sitten se tekoäly. Juttukin olisi kiva saada siihen niin kuin lisää. Kyllä haluaisin tietää, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Niin, tai justiin vaikea ennustaa tulevaisuuteen, mutta jotenkin kai se sinne sitten toivoisi, että mukautuu ja muuttuu. Ja toi tekoälykin on kyllä ihan omansa, että pystyykö siihen tekemään sarjakuvaa. Toivottavasti ei, en ole perehtynyt, en tiedä. Tulevaisuus sarjakuvan opettamisen kannalta Suomessa, niin musta tuntuu, että sen väkisinkin täytyy siinä mielessä vähentyä, että kaiken digitalisoitumisen myötä ihmiset löytää sen opin ympäri maailmaa, jolloin Suomessa saatava sarjakuvan opetus on amerikkalaista tai sillä verkkokursseja sieltä täältä, mutta kyllähän se niin kuin henkilökohtainen kohtaaminen myös, niin sen merkitys voi korostua ja sitten se, että eihän esimerkiksi Liminkasan jäämeen opettamisella loppujen lopuksi ole niin suurta väliä, mitä me siellä horistetaan, vaan se, mitä nämä ihmiset keskenään tekee, niin sehän se tekee sen koulun, että siellä ollaan yhdessä, joten kyllä tuommoinen niin kuin kohtaamispaikkojen merkitys tulee pysymään.
Sitten se, että onko ne kohtaamispaikat kouluja, jossa ollaan koko vuosi, vai onko ne kerhotiloja, johon kerrytään kerran viikossa, niin se varmaan riippuu sitten jostakin ylätason päättäjien toukuista. Seuraavat 5 vuotta on aika jännää, että mihin uusi hallitus rahoja siirtelee, että tuleeko meillä olemaan enää ammattimaisia taideopettajia tai niin poispäin, minkä kaikki tekoäly pystyy syrjäyttämään. Ja niin, joo, tekoäly on sitten varmaan seuraavan tulevan 5 vuoden aikana myös, koska se nyt pari vuoden sisään on pompahtanut siihen, että ne kuvat rupeaa olemaan ymmärrettäviä ja tavallaan niin kuin se rupeaa olemaan varteen otettava työkalu kynän ja paperin rinnalla, ne ihmiset, jotka vetää T-sarjakuvaa tekoälyllä kursseja, niin luultavasti seuraavan puolen vuoden aikana on kerännyt niin paljon kokemusta sen käyttämisestä, että ne rupeaa kursseja vetämään, niin tuommoiset asiat taas tulevaisuudessa tulee muuttumaan jokin verran. Ja mä en vielä päästä tuosta, että niin kuin helposti kyllä kaikki informaatio on niin kuin saatavilla justiin YouTubesta tutorialeja tai lukemalla mistä ikinä, mutta sitten justiin toi, niin kuin, että sä saa sitä sun omaan, se ei ole niin vuorovaikutteista, että sä et saa siihen omaan työhön kautta, tai varsinkin sitä henkilökohtaista tai sitä. Mä mietin tota samaa, että siis se mikä niistä verkkokursseista puuttuu on se suora palaute siihen sun omaan työhön. Ja tämän takia mä itse esimerkiksi näen, että kun Livingassa tälläkin hetkellä on meneillään tämä juttu, että on tämä Oulun sarjakuvaseuran kanssa yhteistyössä tehty residenssi, minne tulee aina ulkomailta joku residenssitaiteilija, joka sitten opettaa myös Livingan taidekoulussa tämän oman residenssijaksonsa aikana. Ja tässähän sä saat yhtäkkiä palautetta, niin kun opiskelijat voi mennä pyytämään juttelemaan taiteesta yhtäkkiä jonkun tyypin kanssa, joka on täysin eri lähtökohdista kuin itse. Niin mun mielestä tämä on se, mihin niin kun, silleen, jos Suomessa mietitään sarjakuvaa taiteen opetusta, niin se on se palaute, ja sitä pitää niin kun, suurentaa sitä, niin kun, tai niin kun, ei nyt suurentaa, mutta niin kun, laajentaa sitä, että mitä kaikkea, millaista palautetta pystyy saamaan, koska se on se, mitä netti ei pysty vaan niin hyvin tarjoamaan millään. Sä pystyt katsomaan sieltä ohjeen, että näin piirrät manga-tyylillä naaman. Joo. Mutta sitten kun sulla on se manga-tyylillä piirretty naama, niin se YouTuber, joka se video on tehnyt, niin se ei ehdi katsoa sitä sun tekemään. Sä tarvit yhä jonkun henkilön, jolla on aikaa katsoa sitä just sun tekemään. Niin ja vaikka voisi postatakin nettiin silleen, että se saa yleisöä ja palautetta, mutta onko se ammattitaitoista, niin tuskin. Joo, ja silleen, että niin kun se, että sä voit myös kysyä lisäkysymyksiä. Sun mielestä tämä on ruma manganaama. No miksi se on ruma? Mitä mä voisin tehdä paremmin? Tämä on asia, missä tarvii keskustelun, ja se on helpompaa tietysti kuin paikan päälle, jossa. Onko vielä? Kysy vaan. Kysy se, että onko Livingan taidekoulua tämmöisiä nuorille sarjakuvassa kiinnostuneille niin verkkokursseja tai kesäleirejä tai jotain tämmöistä toimintaa? Eli onko Livingassa nuorille niin kun, alaikäisille ihmisille verkkokursseja tai kesäleirejä tai muita? Joo. Meillä on kerran vuoteen lasten taideleiri nimellä, kahden se on. Niin se on ylipäätään taideleiri, jossa tehdään vähän kaikkea. Siellä on yleensä sarjakuvan sisältöäkin, mutta siellä on vähän kaikkea. Sitten meillä on ilta- ja viikonloppukursseina vähän kaikkea, riippuu aina mitä sinne milloinkin tarjotaan, niin sillä saattaa tulla sarjakuvan sisältöjäkin, mutta en nyt ulkoa muista, mitä on lukkoon lyöty esimerkiksi tänne syksylle. Mutta verkkokursseja meillä ei toistaiseksi ole ollut vielä ikinä, mutta mä en keksi mikä meidän touhun rakenteessa määräisi, etteikö niitä voisi olla, ja nehän voisi olla avoimia kaikenikäisille. Joo. Ja tosiaan sen sivulla on se, että mainittiin, meillä on juuri tälle syksylle odottanut uusi rehtori, mikä tarkoittaa sitä, että ja muutenkin organisaatio on pikkusen siinä heilahdellut, niin luultavasti kaikennäköisiä uusia innovaatioita kokeillaan, niin pistänpä mieleen tuo, että verkkokurssit nuoremmille tekijöille voisi olla ihan mielenkiintoinen lisä. Ja mä tässä samalla tälle Suomen sarjakuvaseuran puheenjohtajana mainitsen, että täällä Helsingin seudulla, varsinkin Helsinki, Espoo, Vantaa, on hyvin paljon näitä sarjakuvaseuran järjestämiä kursseja, joista suurin tai hyvin suuri osa on itse asiassa just niin kuin
alaikäisille, eri-ikäisille tarkoitettuja. Niitä kannattaa myös tsekata, kannattaa infotiskiltä käydä kysymässä. Ne osaa ehkä kertoa enemmän ja antaa jotain esitteitä. Hyvänä vinkkinä myös, jos sattuu olemaan pääkaupunkiseudulta. Onko missään listattuna ympäri Suomen? Siinä muuten olisi kuule paikka, että ympäri Suomen kaikki sarjakuvakurssit kuule listata. Tämä on hyvä idea. Ei mun mielestä ole, mutta sehän olisi niin kuin mahtavaa, että kaikki eri sarjakuvakerhot ja seurat saisi ilmoittaa sinne listaan niin kuin kaikki kurssinsa, niin että ihmiset ympäri Suomea pystyisi samasta paikasta löytämään, että mistä näitä kursseja nyt sitten oikein löytyy. Tässä on kuule nyt innovaatio vahingossa kehitetty. Vielä ehtii ottaa ainakin yhden kysymyksen, jos jollain on kysymys, niin nyt on vielä tilaa. On tullut tosi hyvin kysymyksiä. Ilmeisesti nyt kaikki ovat saaneet aika hyvin kysyttyä kysymyksensä. Onko teillä vielä jotain loppukaneettia? Ehdottomasti siis sanon tähän sen, että Limingan taidekoululla on Cinefestissä pöytä. Jos te haluatte katsoa näitä antologioita, katsoa näitä vuosijulkaisuja, selailla, jutella enemmän, menkää sinne pöytään katsomaan tarkemmin. Mutta onko vielä jotain, mitä haluatte loppuun sanoa? Sieltä löytyy myös omaa kustanneen ja muutenkin meidän tekemiä tuotteita ja kaikkea, mutta ja kannattaa hyödyntää, jos on siinä huudella, niin sinne saa niinku tulla tutustumaan niihin tiloihin, koska se on tosi hurmaavaa silleen, niinku paikkana se Limingan, kun siellä on ne kaikki mökit ja päälukennus ja joki siinä vieressä ja hienot rakennukset ja aiheita. Ja se asuntola-elämä on kans niinku. Siihen ei ehkä niin vaan päästä tutustumaan asuntolaan. Älkää liikaa häiritä. Hei, tutustumismielessä voisi todeta sen, että kun me ei aina tule puhuttua tästä koko vuoden opiskelurakenteesta, mutta opiskelijan näkökannalta ei ole mikään pakko tulla koko vuodeksi, varsinkin jos ei ole opintotuessa kiinni, vaan jollakin muulla rahoituksella liikenteessä, niin sinne voi tulla juuri sen mittaiseksi pätkästi, kun haluaa. Kesällä on viikon mittaisia kesäkursseja, sitten on viikonloppukursseja ja niin poispäin, niin aina. Ja sitten tietysti voi tulla päiväksi tai pariksi, että ei ilmoittanut opiskelijaksi, vaan tulee vaikka saako tulla katsomaan, niin sitten saa tulla tutustumaan siinä mielessä. Mutta kaikki on tervetulleita, tulkaa sinne, siellä hauskaa. Joo, kiitoksia hei kaikille.